Moi kaikki! Meillä on tällaiset karkkitutit. Mä oon Leon kanssa. Leo, tuu! Mennään tonne. Missä sä oot? Leo, ei! Tule! Sano hei. Se on jo mun pikku veli vähän niinku. Sori jos mä oikein valehdellut. Kun se on oikeesti. Mä en tiedä kuka se on mulla, vaikka mä sen täti, en minä tiedä. Ketään ei oo kertonut. Niin mä tykkään sanoa Leo pikkuveliksi. Ja sit Leo tykkää sanoa mua vaan pelkäksi harvaksi. Älkää ihmettely, nää ei oo oikeet, nää on takkarkki. Te varmaan muistatte, kun me mentiin silloin tänne ja Leo meni tästä takas mökille. Ja mä tulin sitä vastaan ja mä olin sitä ennen tuolla. Ja varmaan sen muistatte, sen videon. Niin nyt me tehdään sama. No täällä. Leo, me taidettiin eksyä. Me takas tonne. Mä yritän. Mene sä takas mökille. Mene. Juosten. Leo! Tjäkpenja! Tjäkpenja! Mä tää kalli! Oi. Heippa! Sano heippa!